Moi, mun nimi on Hilma ja mä oon 6V. Moi, mä oon Niilo, mä oon 4V. Tänään me leikitään soittotuntia. Soittotuntiin tarvitaan kaikenlaisia juttuja. Me leikitään soittotuntia, koska sitä on kiva leikkiä ja sillä tavalla oppii myös soittamaan. Lastenleikkiä. Tällä voisi tehdä musiikkiakkosia esimerkiksi. Musiikkiakkosissa on nuotteja. Näillä voisi jumpata sormia. Rytmimunillakin voi soittaa. Mä oon tässä leikissä opettaja ja mun nimi on Hilma. Ja mä oon aikuinen leikisti. Mä oon tässä leikissä oppilas ja mä oon Niilo. Niilo, ole hyvä. Mitä sulle kuuluu? Hyvä. Onko se harjoitellut hyvin? Joo. Otetaan eka Niilo tällainen juttu. Kumman pallon sä haluat? Tee sillä pallolla tällä. Laita ensin nämä sormet siihen kiinni. Me sovitaan se sillain, kumpi on opettaja niin, että kumpi meistä on vanhempi, niin se on opettaja, mutta se kumpi on nuorempi on sitten taas oppilas. Vaihda. Tällä sormella sitten niillä. Tällä niillä. Tällä. Näillä peukulla ja tällä. Joskus voisi leikkiä kuitenkin sillainkin, että mä oon oppilas ja Niilo on opettaja. Pitää Niilo. Sitten toista mitä mä sanon. Toista niitä säveliä mitä mä sanon. C. D. E. Kun leikitään soittotuntia, tarvitaan palloa. Pallo tarvitaan, että voidaan harjoitella musiikkiakkosia. Hyvä. Nyt me Niilo katsellaan vähän näyttöjä. Tässä leikissä on kivointa se, että saa tehdä sen yhdessä ja että tässä on yhteistyötä. Tuolta näyttää C. Sitten täältä näyttää D. Siinä ei ole katollista viivaa. H. Noin. Tänne vihkoon mä merkitsen Niilon kaikki läksyt. Tänään Niilo sai läksyksi chinchillaa, delfiiniä. On aika kiva käyttää kaikki soittotunnilla. Me ollaan keksitty se sillain, että kun mä aloin soittamaan, niin sitten Niilo tuli siihen oppilaaksi ja sitten Niilokin oppisi vähän soittamaan. Rauhassa Niilo, rauhassa. Lastenleikkiä. Leikki on tärkeää, koska saa leikkiä. Lapset leikkiä, koska se on kivaa. Jos tässä leikissä tulee joskus jotain riitoja, niin voi pyytää anteeksi ja sitten jatkaa leikkiä. Hauskinta leikissä on ehdottomasti se, että saa leikkiä.